ja jotkut vankka kuin teräspunkki. Hetkeksi peliseis kuvittele ees, kaikki muuttuu yhä edelleen. Laaja kuva varmaan laajalle Malmin kartano lahja maailmalle. Virkataan ja neuvotaan niin kuin se hovitti tähän biisiin. Panostaa kannatti nykyaikaa. Virkkeitä kaipaa, hiljaisuus tylsä ja moni sitä kaipaa. Lää ja oppii, musiikki omassa luokassa on tahta ja täysiä. Voin olla huokasta. Kuunnella musiikkia ja katso dance. I am not Batman. Kaikki liikkuu ja liian nopeasti. Muistakaa tänään, mitä eilinen opetti. Mumman ja virkaa villasukki ja jotkut on vankkoja kuin teräspunkki. Hetkeksi peliseis kuvittele ees. Kaikki muuttuu yhä edelleen. Laaja kuva varmaan laajalle Malmin kartano lahja maailmalle. Virkata ja neulotaan niin kuin se hobitti tää biisiin. Panostaa kannatti.